Olen jumissa, mitä teen? Kokeilen vielä kerran. Minne minä ajoin? Iso lätäkkö. Ahaa, sain idean. Dima, tarvitsen apua, olen jumissa. Terve, terve. Dima, katso kuinka iso lätäkköön ajoin. Älä huolehdi, keksin jotain. Ahaa, sain idean. No niin, koita ajaa pois. Okei, yritän. Dima, ei onnistu. Minulla on vielä yksi idea. Nyt pitäisi onnistua. Selvä. Kiitos, Dima. Ole hyvä.